Hei ja lämpimästi tervetuloa mukaan. Tänään me pureudutaan aiheeseen, joka varmasti nostaa monen talliyrittäjän ja hevosharrastajan sykettä. Ja nimenomaan sen sujuvan arjen kannalta. Puhutaan nimittäin talliarjen kaaoksen taltuttamisesta. Tiedon hallinta tallilla on monesti se ihan oikea akilleen kantapää, mutta ei hätää. Katsotaanpa tänään erästä todella mielenkiintoista ja nykyaikaista ratkaisua tähän. Eiköhän sukelleta suoraan asiaan. Mietipä ihan hetki tätä arkista kysymystä. Koska viimeksi Bellalla oli kengitys? Siis oikeasti yksi näin yksinkertainen kysymys, mutta apua, miten paljon se voikaan aiheuttaa päänvaivaa ja ylimääräistä selvittelyä? Tämä on monella tallilla ihan ahdistavan tuttua arkea. Ne tiedot kyllä on jossain, mutta missä? Ehkä siellä ilmoitustaulun kalenterissa, ehkä jonkun toisen puhelimessa tai, mikä ehkä pahinta, pelkästään sen kengittäjän omassa muistissa. Lähdemateriaalissa tämä tilanne on tiivistetty aivan loistavasti. Yksi kysymys, monta post-it-lappua. Ei vastausta. Tunnistat varmasti tämän tuskan. Eläinlääkärin antama todella tärkeä ohje on raapustettu kiireessä jonkun vanhan kuitin taakse ja kadonnut. Tai heinäerä vaihtuu, eikä kukaan enää muista, mitä laiketta tilattiin viimeksi ja kenen toimesta. Tai se yrittäjän ainainen raastava kysymys, mitä tämä yksi tietty hevonen todellisuudessa maksaa kuukaudessa. Tämä tiedon pirstaleisuus on ihan oikeasti valtava stressin aihe joka ikinen päivä. Ja tästä me päästäänkin itse ratkaisuun, eli tallikirjaan. Tämä on suorastaan rauhoittava ajatus, täydellinen digitaalinen lääke siihen paperilappujen kaaukseen, joka pitää kaiken järjestyksessä sun puolesta. Ohjelmisto kokoo kaiken, siis ihan kaiken olennaisen yhteen paikkaan. Ja mikä parasta, et tarvitse mitään raskaita sovelluskauppojen asennuksia. Se toimii suoraan selaimella, sun puhelimessa, tabletilla tai koneella. Voit vain lisätä sen kuvakkeeksi kotinäytylle, jolloin koko tallin arki kulkee aina kätevästi mukana taskussa. Ensimmäisenä katsotaan, miten tämä tarjoaa helpotusta nimenomaan sille tallinpitäjälle, erityisesti talouden ja sopimusten hallintaan. Talouden seuranta, se on perinteisesti yksi niistä suurimmista harmaiden hiuksen aiheuttajista, eikö vain? Tässä järjestelmässä tämä on tehty tosi fiksusti. Näet tulot, menot ja tuloksen ihan uskomattoman selkeästi. Voit kirjoittaa tapahtumat kategorioittain ja mikä on tässä aivan elintärkeää, täysin hevoskohtaisesti. Sä tiedät siis oikeasti sentilleen, mitä jokainen yksittäinen hevonen maksaa ylläpitää. Ja kun tulee se hetki, että kirjanpitäjä tarvitsee tiedot, saat vietyä kaiken kätevästi ulos joko Excelinä tai tosi siisteinä PDF-raportteina. Entäs sitten ne muut peruspilarit? Omistajan näkökulmasta tämä on todella levollinen ratkaisu. Koko järjestelmä on pilvipalvelu. Eli jos sun puhelin sattuisi vaikka putoamaan sinne vesiämpäriin, kaikki data on silti turvassa. Myös tallipaikkojen sotimukset ja hevosten tärkeät dokumentit pysyy nätissä järjestyksessä. Tietoturva on pidetty huippuluokkaisena. Ja se ihan paras juttu tässä. Käyttäjämäärää ei ole rajoitettu mitenkään. Sä saat kutsua mukaan just niin monta työntekijää tai asiakasta, kun sun tallin arki oikeasti vaatii. Seuraavaksi hypätään tallin henkilökunnan työkaluihin, eli katsotaan, miten me oikeasti säästetään sitä kallisarvoista aikaa arjessa. Tämä on aivan valtava helpotus siihen päivittäiseen puurtamiseen. Ohjauspaneelista näkee yhdellä ainoalla silmäyksellä, missä mennään kengityksetten ja eläinlääkäritten kanssa. Tällaiset visuaaliset värikoodit kertoo heti, onko jokin toimenpide jo myöhässä, tuleeko se eteen ihan pian vai onko se vasta tulossa rauhassa lähiviikkoina. Voit oikeasti ihan kokonaan unohtaa ne valkotaulujen ainuiset pyyhkimiset ja päivitykset. Jokaisen hevosen historia on täällä visusti tallessa muistutuksineen, ei yhtään mikään lipsahda enää ohi. Ja sujuvuus, se on tässä kyllä koko homma juju. Halutessasi sä voit lähettää nämä kaikki kengitykset ja eläinlääkärikäynnit suoraan omaan Googlen, Applen tai Outlook-kalenteriisi. Lisäksi tällä on oma paikkansa heinäanalyyseille, eli rehunlaatu ja ostohistoria on aina kaikkien katsottavissa. Monikielisyys on myös ihan huippujuttu. Käyttöliittymän kieleksi voi valita joko suomen, ruotsin tai englannin. Ja hei, jos ikinä menee sormi suuhun, mukana on tekoälypohjainen apuri, jolta voi kysyä ihan omalla kielellä neuvoa ohjelmiston käyttöön. Aika kätevää. Kolmas, erittäin tärkeä näkökulma on läpinäkyvyyden tuominen asiakkaille, eli puhutaan yhteisomistajista ja ratsastuskouluista. Kuvittele tilanne, jossa hevosella on vaikka 3 eri omistajaa. Perinteinen tapahan on se perinteinen kaos. Yhdellä on jotain tietoa WhatsApp-ryhmässä, toisella sähköpostissa ja joku on aina kokonaan pimennossa.
Tallikirja muuttaa tämän kertaheitolla. Nyt kaikki näkevät täsmälleen saman tiedon, kun vakuutustiedot, rokotukset ja ihan se perusdata on keskitetysti samassa paikassa. Kaikki se turha epäselvyys ja väärinkäsitykset vain loistavat poissaolollaan. Tämä tuo ihan uskomattoman paljon mielenrauhaa ja luottamusta suhteessa asiakkaisiin. No niin, nyt päästään siihen kysymykseen, jota olet varmasti jo ehtinyt miettiä, eli hinnoitteluun. Ja tämä muuten yllättää. Hinta on tasan 120 euroa. Ja siis kyllä, 120 euroa vuodessa. Kun tuon summan jakaa kuukausille, puhutaan ihan vain 10 eurosta kuussa, plus alvi. Ja tällä aivan olemattomalla summalla sä saat käyttöön ihan koko sovelluksen kaikkine ominaisuuksineen, ei mitään piilokuluja, ei rajoituksia hevosten määrässä, eikä rajoituksia siinä, kuinka monta työntekijää järjestelmään lisäät. Tämä lähdemateriaalissa ollut heitto on mun mielestä aivan loistava ja samalla vähän huvittava totuus. Koko vuosi maksaa vähemmän kuin 1 heinäpaali. Kun sä oikeasti pysähdyt hetkeksi miettimään sitä aikaa ja hikeä, mikä uppoaa ihan vain kadonneiden kuittien metsästykseen tai peruntuneiden kengitysten selvittelyyn, niin onhan tämä sijoitus aivan kiistaton. 10 kuussa siitä, että vuosikausia vaivannut kaos saadaan vihdoin kuriin. Miten tähän sitten pääsee käsiksi? Aloittoinen on onneksi tehty ihan naurettavan helpoksi, eikä siihen mene edes 3 minuuttia. Menet vain osoitteeseen tallikirja.fi, rekisteröit oman tallisi täysin ilmaiseksi ja 30 päivän kokeilu alkaa heti siitä. Et tarvitse edes luottokorttia tähän kokeiluun, etkä todellakaan sitoudu vielä mihinkään. Lisät vain hevoset sisään ja alat käyttää. Ja jos haluat ensin vain vähän katsella ympärillesi, sivuilla on myös ihan valmis demoympäristö, jota voi vapaasti kokeilla ilman mitään rekisteröitymistä. Ihan lopuksi mä haluan jättää sut pohtimaan tätä. Kuinka paljon aikaa ja energiaa sä oikeasti hukkaat joka ikinen päivä sen kadonneen tiedon etsimiseen verrattuna siihen alle 2 minuuttiin, mikä sulla menisi oman digitaalisen tallin luomiseen juuri nyt? Eikö olisikin jo korkea aika heittää ne epäselvät postitlaput roskakoriin ja ottaa tallin hallinta lopultakin täysin omiin käsiin? Käy ihmeessä testaamassa, niin näit ja koet sen eron itse. Kiitos todella paljon, kun olit mukana tässä katsauksessa. Oikein mukavaa ja ennen kaikkea sujuvampaa talliarkea.